Olen nähnyt kaikella paskalla. Yhdysvaltalainen Stellar Stone ja heidän PC-julkaisunsa Pika Losissa pask. Tämä peli suorastaan houkuttelee käyttäjänsä suonen sisäisiin. Eli tässä on tää meidän peli. Katsotaan tän nopeasti läpi, että mun rupee ihan särkeä päätä, kun mä ajattelen paskaa. No otetaan nyt Custom Race. Ja täällä meillä on 4 paskaa ja autoa, joista, jos mä nyt saatana näen oikein, niin on perälavatkin kontit, mitkä lies saatana. No niin, ja selataan. Ja mikä vittu tuo tuossa taustalla on? No mä oikein, että se on joku saatana perälava. Mitä helvettiä se tekee tässä pelissä? Pelin nimi on Big Rigs. Ja ruudussa joku saatana perällä. Voisiko joku kertoa, pääsekö noillakin pelaa? No, lataa, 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 lataa. Voisiko ne perkele laittaa jotain aikajanaa vaikka tuohon, että näkisi tää edistymisettä? Istutaanko tässä 10 minuuttia vaikka? Mä en oo leikannut tätä materiaalia. Sitä on ihan vitun käsittämätöntä. Mitä vittua se lataa? Voi vittu, mä kuolen vanhuuteen. No niin, kiitos vittu. Mä oon sanaton. Ohjaus on aivan järkyttävä. Grafiikkabugittaa on kehnoakin surkeampi. Ja missä on musat? Mikäs vitun kenttä tämä on? Oon mä valinnut tämmöstä. Tämän piti olla joku suurkaupunki. Ja nää ääniteosteet. Kuunnelkaa. Hienoa. Helvetin hyvin koodattu. Esimerkiksi nuo saatanan pellillä ja maa vilkkuu tosta pellin läpi. En tiedä siis minkälainen vittu näille koodaille oikeesti maksataan. Näille graafikoille. Ja se joka näistä autosta pitää huolta nyt taas tappaa, koska nuo iskarit on perseestä. Tuohon pomppi kuin aropupu. Tää? Okei, siis on ainakin niin paskaa löydetty autoa, että niin se pystyy tosta. Niin, mihinkä helvettiin me seiniä tarvitaan? Tai siltoja. Usko vitumatonta. Okei, mitäs nyt tapahtuu? Ainakin äänestöpäätä nyt on räjähtää ihan meidän hetkellä hyvässä. Ja eli siis eteenpäin päästään ja että hoksat pois. Mennään kuitenkin takaperin 80 maili. Se pysähtyi siihen, eli tultiin universumin rajalle. No, mutta no ainakin äänitehosteet on paskaa. Näkö ja kuulo rupesi heittämään viivettä. Oli pakko kokeilla random racea, mutta mitenkähän siinä kävi? Vartin odottelun jälkeen. Se on sama vitu perälauta kuin valitessakin. Aivan sama vaikutus. Tämä on samanlaista tunnotonta körrytystä kuin äskenkin. Mitä tähän voi sanoa? Esim. GTAssa se tunne perällä on erilaiseksi. Mutta tää on kuin rekkamiehen limpo. Ennemmin nukahtaisi vaikka rattiin. Ei tässä ole mitään tuntoa, tää vaan on paskaa. Ja täynnä sitä.
Pelattavuus on paskaa, graffat on paskaa, asetukset on paskaa, highscore on paskaa. Ja ainoa mikä kiinnostaa on tämä varsin nimekäs joukko, joka voisi seivästää perseestä viineri. Vittu! Nyt riitti, ihan oikeesti, vittu! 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 Perälä saatana. Mennään Windowsiin. Mikäs vittu Windows tämä on, saatana? En ymmärrä mitä helvettiä nämä kaverit on perseillyt kaiken. Ja onneksi tää firma ei tee enää pelin peliä. Enää ikinä. Vittu.